Nyt vaan. Ne on tuu kyykky. Hyvä. Näytä vaan. Jättä. Työnnä vaan. Sieltä niin. Liikku, liikku, koko ajan liikku. Otta, otta. Hyvä. Työn, työn. No joo, hyvä just noin jarru vähän väliin, jos työntää. No niin, anna mennä ottaa muuton vittu. Tiet vaan. Ota, ota. Hyvä. Anna mennä. Anna mennä. Kolme pitää vielä ottaa. No niin, kevenee. Otapa nyt. Ei, otat vaan. Reisillä reisillä, sieltä työntää. Ja vielä. Otta, ottaa. No joo. Ottaa kakkosen vielä. No niin. Ja yksi vielä. No, kevittää.